No terve, terve, mitä kuuluu. Nyt ollaan taas tallilla ja siinä on etupalkki maalattu, mutta sitä ei vielä heitä kiinni. Nyt olisi tarkoitus hitsuutella nää umpeen ja porata reijät ja laittaa sellaiset laput tohon. Latat tohon noin. Mut eka hitsuutellaan umpeen ja sit ihmetellään lisää. Pultit pitää hommata, se on aika pitkät tarvii siihen. Mulla on tosi jotain, mutta ne on liian lyhkäsiä, et ne on muistaakseni 90-sii noi pultit. Täällä on joku 110 tai 100 tai 110, et jotain semmoista. Sit kun noin on saatu hitsuuteltu ja maalattu, niin sehän on sitten melkein pitää putsata tää ja maalata. Sitten ruvetaan laittaa osia paikoille. Että on siinä vaiheessa. Moottori on kuulemma valmis, et senkään hakee sitten jossain vaiheessa. Sitten pitää sitä ruveta rakentelemaan. Siinä on taas oma hommansa, mutta nyt tehdään tätä hommaa, mikä nyt tässä on. Että joo. Ai niin joo, se unohtui sanoa, että tuli tää koko tikku pisti uusiksi. Uusiksi musaa siihen, kun ne vanhat rupes vituttaa, niin nyt on taas uutta jympytyssä täällä, että jaksaa taas kuunnella. Että joo. No niin, nyt on hitsetty noin. Noi tolleen noi umpeen. Sit pitäis reijät porata tuolta alapuolelta. Se taisi olla 12 millinen toi oli, että semmoinen pitäis porata. Ja sitten tähän tulee päälle vielä semmonen, olisiko se nyt 3 millin, mitä mulla tuolla on, 3 millin rauta. Ja se tulee vielä niiden avulla kiinnittää koko systeemi, että varmasti on tukeva. Se on saatana miljoona kertaa tukevampi kuin alkuperäinen. Vähän ehkä turhankin hyvä, mutta näillä mennään tällaisilla. Että joo. Että juu. No guns, I love it tonight. Noniin, nyt on reijät tehty tonne. Siinä on, tein 10 millin poran terällä ja sitten jyystin sillä vähän isommaksi, kun ei oo näköjään 12 millin poran terää tossa, niin tehtiin tolleen. Pitää se, kun se lapun laittaa tohon, niin siihen pitää hommata sitten. Hommata semmonen 12 millinen tai 12,5 millinen tai 13 millinen poranterä. Nyt ei oo. Ne ei paljon maksa, mutta pitää hommaa. Mä vedän maalit tähän pintaan. Pikku kerroksen spraymaaliin meinasin nyt alkuun. Ehkä. Sitten joku päivä pääsee maalaamaan tän konehuoneen kokonaan. Siihen varten pitää ostaa maaliin. Maaliin pitää hommaa. En millään kilinkolilla. En tiedä pitäisikö kilinkolilla vetää vai jollain saatana pensselillä. En tiedä saatana. Vai vetääkö aika pensselillä pohjamaali ja sitten hioo silleen hienoksi. Sitten kilinkolilla vetää päälle, niin tulee hieno. Vai mitä vittua tekee, en tiedä. Sen näkee sitten joskus jossain vaiheessa, kun kerkee. Tässä tää edistyy joulukuu. Ja mitä nytte? Joulukuu ja toukokuussa. Huhti-toukokuun vaihteessa olisi päässyt ajelemaan. Varmaan huhtikuussa. Silloin lumet, jos lunta tulee, niin ne on sulannut kaikkea. Että silleen. Tossa on tukikumit tähän. Nivan tukikumit. Ne vois varmaan rykässä tohonkin. Ehkä. En tiedä. Katsotaan mitä tapahtuu. Mitä tässä teen? Joo, löö. No niin joo, tässä on tullut puuhattu, tuli laittu noi kiinni.
nää kiinni tähän. Ne on siin kiinni ja sitten oho! Oho! Tää tuli vedetty mustalla maalilla nyt. Tää ei kyllä tuu mustaks, mutta tää nyt tuli vedetty yksi kerros siihen maalia. Yksi kerros maalia. Tässä tulee valkoinen niinku... Valkoinen. Mut se on nyt jo musta tää eka kerros. Tuossa saattoi olla mustaa maalia, niin vedettiin mustaksi. Siellä tulee kyllä monta kerrosta vielä, että tää ei vielä ole lopullinen väri. Sitten tää tuli massaa heitetty tohon, mitä tuli hitsattu täällä alapuolella, että semmoista. Kello on 8:30, että se on nytte. Oon mä tässä kohta 3 tuntia touhunnut. Nivaa tuli kaiuttimet asennettu, kun nivahan on täällä. Tähän tuli laittu motoneliskevyhakeet tommoset halppiskajarit, mitkä samanlaiset, mikä tossa samanlaiset kuin tässä mulla on. Varmaan tästä näkee paremmin. Tämmösen tommoset halppiskajarit. Ne on ihan kätevät ollu, et kun nivassa sijoin vaan se alkuperäinen kajari käytössä, niin eihän sitä mitään kuulu, kun ajeli tuolla autolla. Ajeli tuolla ja niin vaan pitää niin kovaa ääntä, et eihän siitä kuulu yhtään mitään, mistään, mitään, mitään. Että niin, mutta joo. Eiköhän tää tallilta ollut tässä. Katsotaan seuraava kerran lisää. Seuraava kerran lisää. Varmaan ensi viikolla kuvaan taas. Ensi viikolla kuvaan taas. Ehkä. Todennäköisesti kuvaan. Todennäköisesti ensi viikolla. Joo. Ei katsin. Ensi viikolla varmaan päästään jo alusta, tätä etupään alustaa rakentamaan. Eli päästään laittamaan noin. Etupalkki kiinni. Tukivarret kiinni. Varmaan iskarit paikoille ja jouset paikoille ja kaikki. Kaikki varmaan pääsee. Jos mä oon nyt mekä maalannut tän konehuoneen. Kyl mä varmaan siihen mennessä oon maalannut. Pitää katto. Katsotaan sitten seuraava kerralla. Lööp lööp.